Kiitos mun Patreon-jäsenille kanavan tukemisesta. Moi ja tervetuloa uudelle videolle. Tänään mulla onkin teille vanha keissi, jonka mä oon julkaissut mun kanavalla marraskuussa 2020, eli kolme vuotta sitten. Mä oon sitten piilottanut sen täältä mun kanavalta, koska mä en ole hirveän tyytyväinen siihen videoon, mutta koska mä saan aina tasaisin väliajoin kyselyitä siitä, että missä nämä vanhat videot on, niin mä oon nyt ajatellut sit nauhoittaa näitä uudelleen ja mä laittelen niitä sit hiljalleen takaisin mun kanavalle, kun mä nyt kerkeen näitä tässä muiden töiden ohessa tehdä. Eli tämän videon nimi oli aikoinaan Äideistä pahin ja kertoo Yhdysvalloissa Oregonin osavaltioissa Springfieldin kaupungissa tapahtuneesta yllättävästä hyökkäyksestä, mikä kohteeksi joutui 28-vuotias äiti Diane Downs ja hänen kolme lastaan. Moni varmaankin muistaa tämän keissin, mutta niille, jotka ei tiedä tästä vielä yhtään mitään, niin aloitetaan ihan alusta. Tokokuun 19. päivä vuonna 1983 Oregonin osavaltiossa Springfieldin kaupungissa Diane Downs-niminen kolmen lapsen äiti juoksi McKenzie Willimet-sairaalan päivystykseen ja ilmoitti sairaalan henkilökunnalle, että hänen kolmea lasta oli ammuttu ja että lapset olivat ulkona autossa ja tarvitsivat apua. Sairaalan henkilökunta eli joukkolääkäreitä ja sairaanhoitajia ryntäsi auton luokse ja kurkattuaan auton takapenkille he tajusivat, että tilanne oli todella vakava. Seitsemänvuotias vuotias Cheryl tyttö oli jo menehtynyt, mutta 3-vuotias Danny ja kahdeksanvuotias vuotias Christine olivat vielä elossa, vaikkakin kriittisessä tilassa. Myös lasten äiti Diane oli haavoittunut, mutta häntä oli ammuttu vain vasempaan käsivarteen, minkä takia hän oli pystynyt paeta surmaajaa ja ajaa sairaalaan saadakseen apua. Sairaalan henkilökunta teki kaikkensa pelastaakseen Danin ja Kristiinin hengen. Ja samalla poliisi kutsuttiin paikalle, jotta Diane voisi kertoa, mitä hänelle ja lapsille oli oikein tapahtunut. Dian kertoi poliisille, että hän oli ollut lapsineen ystävällään kylässä ja noin puolikymmenen aikaan illalla hän oli lähtenyt ajamaan kohti kotiaan. Hän oli poikennut normaalilta reitiltään tämmöiselle syrjäiselle maalaistielle, jotta hän pystyisi ihailla maisemia samalla kun hänen lapset nukkuivat auton takapenkillä. Ajellessaan tällä syrjäisellä tiellä hän oli huomannut tien laitaan pysähtyneen miehen, joka viittoi häntä pysähtymään. Tajään ei ollut epäröinyt, vaan oli pysähtynyt saman tien kysymään, mitä mies tahtoi. Pysäytettyään autonsa miehen kohdalle, mies olikin lähestynyt uhkaavan oloisesti auton ovea ja oli vaatinut auton avaimia itselleen. Tajään oli alkuun ajatellut, että mies varmasti vain vitsaili ja kieltäytyi antamasta avaimia, mutta kun mies tyrkkäsi hänet väkivalloin sivuun ja veti aseen esille ja niin alkoi ampua kohti auton takapenkkiä, Diane oli tajunnut, että he olivat hengenvaarassa. Mies kerkesi myös ampua kerran Dianea kohti, mutta Diane kerkesi väistää ja luoti osui vain vasempaan käsivarteen, noin 15 senttiä ranteen yläpuolelle. Kauhuissaan tilanteesta Diane oli teeskennellyt heittävänsä auton avaimet pusikkoon, ja kun mies meni hakemaan avaimia, Diane oli mennyt kuskin penkille, käynnistänyt auton ja lähti ajamaan saman tien hurjaa vauhtia kohti sairaalaa. Diane kuvaili miestä mahdollisimman tarkasti ja naisen kertomuksen perusteella viranomaiset teettivät ampujasta piirroksen. Hyökkääjä oli Dajanen mukaan valkoihoinen mies, jolla oli olkapäille ulottuva tuuhea takkuinen tukka. No, sillä välin kun viranomaiset järjestelivät surmaajan etsintöjä, Diane pyysi saada soittaa entiselle poikaystävälleen Robert Nick Nickerbockerille, Diane oli tutustunut Nikkiin työskennellessään postinjakajana Arizonan osavaltiossa, ja vaikka hän oli muuttanut Oregoniin lastensa kanssa, hän halusi silti pitää yhteyttä Nikkiin ja elätteli toiveita, että heistä saattaisi vielä tulla jotain. Viranomaiset pitivät Dianen käytöstä hieman omituisena, Hoitohenkilökunta ja viranomaiset olisivat odottaneet, että äiti, joka oli joutunut näin hirvittävän hyökkäyksen kohteeksi, joka oli hädin tuskin selvinnyt itse hengissä ja jonka lapset olivat pahasti loukkaantuneita, olisi shokissa, itkuinen tai edes silmin nähden jollain tavalla niin hädissään, mutta Diane oli päinvastoin rauhallinen eikä vaikuttanut hirveän kiinnostuneelta lastensa voinnista. No tapaus sai totta kai paljon mediahuomiota ja tuuhea tukkaista hyökkääjää etsittiin kuumeisesti, mutta kun tutkinta ei edennyt, viranomaiset päättivät pyytää Dianelta apua. Neljän päivän päästä hyökkäyksestä Diane lupasi näytellä välikohtauksen viranomaisille niin, että heille tulisi parempi käsitys tapauksen yksityiskohdista. Tämä näytelmä kuvattiin videolle, ja mä voisin katsoa, että jos mä pystyn laittamaan pätkän tähän videolle, mutta tota, jos mä en pysty, niin tosiaan Diane tuli sinne kuvaukseen vasen käsi kantasiteessä, mutta muuten iloisen olosena. Videolla näkyi, kuinka hän peilaili itseään kuskin puolen peilistä varmistaakseen, että hänen hiukset oli hyvin. Ja sen jälkeen hän näytteli poliisille, kuinka hän hämäsi murhaajaa heittämällä avaimet pusikkoon ja istahti sitten nopeasti autoon lähteäkseen ajamaan. Just hit my mutta näytellessään tätä tilannetta, Dianen vasen kantositeessa ollut käsi kolahti auton ovenkarmiin. karmiin. Ja tällä videolla näkyy, kun hän naureskelee, että autset, haha, että kolautin kipsissä olevan käteni. Ja noustuaan autosta ulos, hän sanoo naureskelle myös, että tämä oli pahempaa kuin, mutta sitten hän ei jatkakaan lausetta loppuun. No tilanne oli tapausta tutkineiden viranomaisten mielestä todella outo. Ensinnäkin heistä oli outoa, miten Diane pystyi näytellä elämänsä hirveintä tilannetta oikein silloin iloisen ja välinpitämättömän oloisena, ja sen lisäksi he miettivät, että mitä Diane oli oikein aikonut sanoa kolautettuaan kipsatun käteensä. Että oliko hänen pitänyt sanoa, että tämä oli pahempaa kuin silloin, kun ammuin itseäni käteen. Pian tästä viranomaiset alkoivat epäillä, että ehkä ketään tuuhea tukkaista miestä ei ollutkaan. Ja kun he vertasivat autosta löytyneitä luodinreikiä, ruudinsavujäämiä ja veriroiskeita, he tajusivat, että ne eivät täsmänneet ollenkaan Dianen kuvaamiin tapahtumiin, ja naisesta tuli jutun pää epäilty. Mutta jotta me voidaan ymmärtää, että minkä takia Diane olisi tehnyt jotain näin hirvittävää, mun täytyy kertoa hänen menneisyydestään ja luonteestaan vähän tarkemmin. Elizabeth Diane Down syntyi Arizonan osavaltiossa Phoenixin kaupungissa 7. elokuuta vuonna 1955. Hänen vanhemmat Wesley ja Willie Dean Fredrickson olivat todella uskonnollisia konservatiiveja ja pitivät kotona tiukkaa kuria. Diane oli ollut kuulemma tottelevainen ja kuuliainen lapsi aina 14-vuotiaaksi asti, mutta puberteetin myötä hän alkoi kapinoida vanhempiensa sääntöjä vastaan. Näihin aikoihin hän tutustui 16-vuotiaaseen Steven Downs-nimiseen naapurin poikaan ja he alkoivat seurustella. Steven valmistui high schoolista 18-vuotiaana ja liittyi laivastoon ja tuolloin 16-vuotias Diane vaihtoi koulua ja meni Pacific Coast Baptist Bible Collegeen. Vaikka nuoret olivat toisistaan erossa, he päättivät kuitenkin jatkaa seurustelua. Siinä aikana Diane petti Steveniä monen eri pojan kanssa ja käyttäytyi muutenkin koulun mukaan sen verran siveettömästi, että hänet erotettiin koulusta. Vuonna 1973 20-vuotias Steven palasi armeijasta ja koska Diane oli nyt 18-vuotias, pariskunta päätti mennä naimisiin. Heidän avioliitto oli kuitenkin jo heti alusta asti todella myrskyisä ja he tappelivat jatkuvasti rahasta ja Dianeen pettämisestä. Eli Diane oli nainen, joka oli täysin omien halujensa vietävissä ja koska hän ei tuntenut empatiaa ketään muita ihmisiä kohtaan ja häntä kiinnosti vain hänen omat halut, niin hän siis teki ihan mitä tahtoi ja sitten ihmetteli, että miksi takia muut olivat niin herkkiä loukkaantumaan. Steven kuitenkin yritti saada suhteen toimimaan ja toivoi, että Diane muuttaisi käytöstään. Välillä pariskunta vietti aikaa erillään, jolloin Diane muutti takaisin vanhemmilleen asumaan. Steven ei halunnut hankkia Dianeen kanssa lapsia ennen kuin heidän suhde parantuisi, mutta koska Dianea kiinnosti vain se, että mitä hän halusi, hän jätti ehkäisyn Steveniltä salaa pois. ja tuli raskaaksi. Vuonna 1974 pariskunnalle syntyi heidän ensimmäinen lapsi Christine. Mikä on mun mielestä todella mielenkiintoista on se, että kun Christine oli sit vain kuuden kuukauden ikäinen, Diane päätti, että nyt olisi hänelle paras hetki ilmoittautua laivastoon. Eli selkeästi hän halusi näitä lapsia, mutta hänelle ei ollut mitään mielenkiintoa hoitaa heitä. Hän oli sellainen ihminen, joka rakasti raskaana olemista, ja ajatusta siitä, että hän oli äiti, mutta hän ei sitten ollenkaan välittänyt lapsistaan ja oli kuulemma todella huono äiti ja kohteli lapsiaan kaltoin. No Diane oli varmasti luullut, että laivaston alokas leiri olisi hauska kokemus, mutta muutti nopeasti mieltään, kun hänelle selvisi, että siellä johtajat määräsivät kaikesta, eikä niskoittelua katsottu hyvällä. Ja vain kolmen viikon kuluttua hän jo palasi kotiin. Vaikka Stevenin ja Dianeen suhde oli edelleen todella onneton, pariskunta päätti silti sinnitellä yhdessä ja vuoden päästä Kristiinen syntymästä heille syntyi toinen lapsi, Cheryl. Steven ei olisi halunnut tätäkään lasta, mutta jälleen Dianen oli onnistunut hankkiutua raskaaksi valehtelemalla ehkäisystä. Ja tässä vaiheessa Steven ei enää luottanut Dianeen ollenkaan ja kävi hankkimassa vasektomian, jotta Diane ei pystyisi huijata häntä enää kolmatta kertaa. Diane on myöhemmin myöntänyt huijanneensa Stevenin isäksi. Hän kertoi, että hän oli aina halunnut tulla äidiksi, minkä takia hän ei ollut ottanut Stevenin vastaväitteitä kuuleviin korviin. Steven on taas kommentoinut tätä niin, että vaikka Diane oli halunnut olla äiti, hän oli todella huono sellainen ja kohteli lapsiaan todella huonosti. No vaikka Steven oli hankkinut vasektomian, vuonna 1978 Diane ilmoitti miehelleen, että hän oli tullut kolmatta kertaa raskaaksi. Tällä kertaa Diane kuitenkin hankki raskauden keskeytyksen ja pariskunta muutti Phoenixistä noin puolen tunnin ajomatkan päässä sijaitsevaan Mesan kaupunkiin. He saivat molemmat työpaikan paikallisesta autotehtaasta ja Stevenin harmiksi Diane alkoi pettää häntä heidän yhteisten kollegoiden kanssa. Eli hän sai luultavasti jonkinlaista nautintoa Stevenin nöyryyttämisestä. Mutta ei tässä vielä kaikki, nimittäin pian muuton jälkeen Diane tuli jollekin heidän kollegalleen raskaaksi. Steven oli kuitenkin luullut, että hänen oli onnistunut jollain ilveellä saattaa Diane raskaaksi, mutta kolmannen lapsen Danielin synnyttyä vuonna 1979 hänelle selvisi, että Diane oli pettänyt häntä toisen miehen kanssa ja että poika ei ollut hänen. Steven ja Diane erosivat lopullisesti vuonna 1980 ja lapset jäivät Dianeen luokse asumaan. Diane päätti tässä vaiheessa hankkia lisätienestejä sijaissynnyttäjänä ja vuonna 1982 hän synnytti Jennifer-nimisen tytön. Diane oli pitänyt käydä psykiatrin arviossa ennen sijaissynnyttäjäksi pääsemistä, mutta vaikka hän ei ollut läpäissyt kahta eri psykiatrin testiä, hänet hyväksyttiin tehtävään. Kuulemma yhdessä arviossa naista oli kuvailtu älykkääksi, mutta avoimen psykoottiseksi diagnoosi, mistä Diane vitsaili usein ja vaikutti olevan jollain tapaa ylpeä. Vuonna 1981 Diane oli saanut työpaikan postin jakajana ja sillä välin kun hän oli töissä, hänen omat vanhemmat tai Stevenin vanhemmat tai Danin isä huolehti lapsista. Kun lapset olivat muiden vastuulla, heitä hoidettiin hyvin, mutta kun lapset olivat pelkästään Diane'n vastuulla, naapurit pistivät merkille, että lapset olivat likaisia, huonosti puettuja ja nälkäisiä, koska Diane ei välittänyt ruokkia lapsia. Lapsilla oli ollut tapana kulkea naapureille ja pyytää heiltä ruokaa. Diane jätti lapset myös usein kotiin ja lähti omille teilleen, ja tuolloin kuusivuotias Christine joutui huolehtia pikkusisaruksistaan. Työskennellessään postin jakajana, Diane tutustui kollegaansa naimisissa olevaan Robert Nick Knickerbockerin. Heillä oli lyhyt suhde, ja Nick oli heistä se, joka halusi päättää suhteen. Pian tästä Diane muutti lapsineen Oregoniin, mutta kirjoitteli sieltä Nikille melkein päivittäin kerran helmikuussa vuonna 1983. Hän oli jopa matkustanut takaisin Arizonaan ja oli ilmestynyt Nikin oven taakse ajatellen, että nähdessään hänet Nick ilahtuisi ja haluaisi jatkaa suhdetta. Todellisuudessa Nick katui suhdettaan Dianeen ja oli ollut helpottunut, kun Diane oli muuttanut toiseen osavaltioon. Hän koki, että Diane stalkkasi häntä, että Diane oli tämmöinen todella omituinen tyyppi ja sen takia hän ei vastannut naisen hänelle lähettämiin kirjeisiin. Päästäkseen Dianesta eroon, hän oli sanonut, että hän ei halunnut olla isä, että koska Dianella oli kolme lasta, heistä ei voisi koskaan tulla mitään, koska häntä ei siis isänä olo kiinnostanut lainkaan. Hän oli siis ajatellut, että tämä olisi tarpeeksi hyvä syy sille, että Diane jättäisi hänet rauhaan, mutta Diane taas ajatteli, että hän halusi olla Nikin kanssa ja että jos lapset olisivat ongelma, hän voisi ihan hyvin hankkiutua heistä eroon. Sitä paitsi sitten kun hän ja Nik olisivat yhdessä, hän voisi jälleen kerran hankkiutua raskaaksi, samoin kuin hän oli tehnyt ex-miehensä kanssa ja hankkia uusia lapsia että hän voisi aina hankkia uusia lapsia, mutta oli olemassa vain yksi Nick ja hän halusi miehen itselleen. No, tässä vaiheessa me voitaisiin palata jälleen henkirikostutkintaan. Eli jo sairaalassa lääkärit ja hoitajat ja poliisit olivat siis pistäneet merkille Dianen epäilyttävän käytöksen. Hän oli täysin välinpitämätön lapsiaan kohtaan ja oli sairaalassa lähinnä voivotellut sitä, että hänen auto oli mennyt hyökkäyksen takia pilalle. Eli lasten sijaan häntä huolestutti eniten auton kohtalo. Tässä vaiheessa moni asia viittasi Dianen syyllisyyteen, Ensinnäkin Dianen näyttelemä hyökkäystilanne ei sopinut autosta löytyneisiin todisteisiin, eli luoden reikiin, ruudin savujäämiin ja verijälkiin, mutta sen lisäksi autosta oli löytynyt luodin hylsyjä, jotka sopivat 22 kaliiperin Ruger-käsiaseeseen. Ja kun tutkinnassa selvisi, että Diane omisti juuri tuollaisen käsiaseen, mutta oli valehdellut viranomaisille, että hän ei omistanut mitään asetta, Viranomaiset uskoivat, että hänellä oli jotain salattavaa. Teon motiivi alkoi valjeta kun Nick otti yhteyttä viranomaisiin ja kertoi hänen ja Dianeen suhteesta. Nick kertoi, että kun hän oli jättänyt Dianeen, Dianeestä oli tullut epätoivoinen ja Nainen oli jopa ehdottanut, että hän tappaisi Nickin vaimon, jotta he voisivat olla yhdessä. Nick kertoi myös, että hän oli yrittänyt saada Dianen jättämään hänet rauhaan sanomalla, että hän ei haluaisi olla Dianen lasten isä. Ja siinä vaiheessa viranomaiset tajusivat, että minkä takia Diane oli halunnut lapsistaan eroon. Ja minkä takia heti hyökkäyksen jälkeen sairaalaan päästyään hän halusi ensitykseen soittaa Nikille. Eli hän oli halunnut ilmoittaa, että hänellä ei ollut enää lapsia. Tapauksen saaman mediahuomion takia Dianelle sateli haastattelupyyntöjä ja Diane nautti saamastaan huomiosta. Hän antoi haastatteluja kaikille halukkaille tahoille ja luuli, että näin hän voisi saada ihmisten sympatiat puolelleen. Mutta kuten tämmöiset ihmiset usein tekee, niin hänkin yliarvioi omat näyttelijän lahjat ja aliarvioi muiden älykkyyden ei kestänyt kauaakaan, kun Dianen käytös haastatteluissa sai ihmiset epäilemään, että ketään tuuhea tukkaista hyökkäjää ei ollut koskaan ollutkaan ja että Diane oli itse syyllinen. Yksi raskauttavimmista haastatteluista oli sellainen, missä Diane kertasi hyökkäystä ja lasten vammoja, ja kertoessaan hirvittäviä yksityiskohtia hänen suu kääntyi hymyyn. Kun ihmiset näkivät tämän, he olivat varmoja hänen syyllisyydestään. Ihmiset myös ihmettelivät Dianeen tarinaa, että minkä takia yksin lasten kanssa syrjätiellä yöllä Diane oli pysähtynyt tuntemattoman miehen pyynnöstä tien sivuun. Toisekseen ihmiset ihmettelivät myös sitä, että minkä takia Diane ei ollut tehnyt mitään auttaakseen takapenkillä lojuvia, pahasti haavoittuneita lapsiaan. Diane oli kyllä sitonut oman kätensä ampumahaavan ennen sairaalaan saapumistaan, mutta ei ollut tehnyt yhtään mitään auttaakseen lapsiaan kun sitten eräs silminnäkijä ilmoitti poliisille, että hän oli itse asiassa ajanut Dianen ohi tuolla syrjätiellä väitetyn hyökkäyksen jälkeen. Hän oli pistänyt merkille, että Dianen auto ajoi poikkeuksellisen hitaasti, noin 10 kilometriä tunnissa. Eli päinvastoin kuin mitä Diane oli väittänyt, että hän oli ajanut tuhatta ja sataa kohti sairaalaa, niin hän olikin tahalleen hidastellut matkan aikana. Eli hän oli halunnut, että matka kestää mahdollisimman kauan, jotta lapset kuolisivat takapenkille. No, 9 kuukautta ampumisen jälkeen, 28. helmikuuta vuonna 1984, Diane Downs pidätettiin yhden lapsensa murhasta ja kahden lapsensa murhan yrityksestä epäiltynä. Danny ja Christine olivat kuin ihmeen kaupalla selvinneet hengissä, vaikka molemmat olivat saaneet vakavia vammoja. Christine kärsi pitkään aivohalvauksesta ja vaikka hän oli herännyt koomasta, hänellä kesti pitkän aikaa ennen kuin hän pystyi puhua ja kertoa mitä hänelle ja hänen sisaruksilleen oli todellisuudessa tapahtunut. Hoitajat olivat kuitenkin pistäneet merkille, että Christine selvästi pelkäsi äitiään. Eli joka kerta kun Diane oli tullut tytön sairaalavuoteen viereen, tytön monitori oli alkanut hälyttää, eli tytön sydän oli alkanut tykyttää, verenpaine nousi äkisti ja hengitystiheys kiihtyi. Kaikkien yllätykseksi Diane ilmestyi oikeuteen kahdeksan kuukautta raskaana. Hän kommentoi raskautta lehdistölle niin, että hän tiesi kuka lapsen isä oli ja niin tiesi lapsen isä itsekin. Myöhemmin paljastui, että samaan aikaan kun Diane oli yrittänyt saada Nikkiä jättämään vaimonsa ja muuttamaan hänen luokseen Oregoniin, hän oli iskenyt silmänsä myös toiseen mieheen. Mies oli hänen mielestä todella hyvän näköinen, minkä takia hän halusi tulla tälle raskaaksi. Diane olikin odottanut, että hänen kuukautiskierto oli sopivassa kohdassa ja hankki sitten pilveä ja viskipullon ja meni miestä tapaamaan. Ja mun mielestä tämä kertoo aika hyvin tämän naisen hedelmällisyydestä, että tota, hän vaan kun laski päivät oikein, niin tuli saman raskaaksi. No tärkein todistaja oikeudessa Dianaa vastaan oli tietenkin Christine. Christine kertoi lautamiistolle sen, mitä kaikki jo epäilivätkin, että hyökkäjä ei ollut tuuheatukkainen mies, vaan Diane Downs itse. Kotietsinnässä Dianan kotoa oltiinkin löydetty pahaenteinen koristeesine. Se oli hopeinen yksisarvinen, minkä pohjaan oli kaiverrettu lasten nimet, rakastan teitä äiti ja päivämäärä 13. toukokuuta 1983. Eli se oli kai vain kuusi päivää ennen ampumista ja viranomaiset uskovat, että Diane oli siis tuolloin päättänyt tulevasta teostaan. Tajanen asunnosta löytyy myös hänen päiväkirjoja ja hänen Nikille lähettämiä kirjeitä, jotka oli palautettu Dianelle avaamattomina. Päiväkirjaan Diane oli kirjoittanut rakkaudestaan Nikkiä kohtaan niin, että kukaan ei voinut viedä miehen paikkaa hänen vuoteessaan ja sydämessään, ja että hänen lapsistaan ei olisi miehelle mitään vaivaa. Avaamattomista kirjeistä taas selvisi, että Diane elätteli toiveita siitä, että Nik jättäisi vaimonsa ja muuttaisi hänen perässään Oregoniin, jos hänellä ei olisi lapsia. Hänen kalloon ei siis mahtunut sellainen ajatus, että joku mies ei haluaisi olla hänen kanssaan, vaan hän ajatteli, että jossain muussa täytyy olla vika, että ainoa este suhteelle oli hänen lapset. Nick todisti oikeudessa Diana vastaan ja sanoi, että Diana olisi talkannut häntä heidän suhteen jälkeen ja oli vaikuttanut jopa halukkaalta tappamaan hänen vaimonsa, josta tarkoittaisi sitä, että he voisivat olla yhdessä. Nick oli tajunnut, että Diane oli umpihullu ja oli alkanut pelätä häntä. Nick sanoi, että hän oli ollut todella huojentunut, kun Diane oli muuttanut Oregoniin ja että hän oli saanut sovittua asiat vaimonsa kanssa ja he olivat päättäneet jatkaa yhteiseloa. Että hänellä ei ollut minkäänlaista aikomusta olla Diane kanssa. Oikeudenkäynti päättyi kesäkuun 17. päivä vuonna 1984, ja Diane tuomittiin elinkautiseen vankeuteen murhasta ja murhien yrityksestä. Siihen lisättiin jostain syystä vielä 50 vuotta. Tuomari sanoi, että hänen pitäisi istua tuomiosta ainakin 25 vuotta ennen kuin hän voisi hakea ehdonalaiseen, mutta huomautti, että hänen mielestä Diane oli sen verran vaarallinen henkilö, että hän ei pitäisi koskaan päästää vapaaksi. No Diane ei ole koskaan tunnustanut tekoa ja se on varmasti yksi syy sille, minkä takia hänen ehdonalaishakemukset on järjestään hylätty. Hän on hakenut ehdonalaiseen ensimmäisen kerran vuonna 2008, toisen kerran vuonna 2010 ja viimeisen kerran nyt 2020 ja joka kerta hakemus on hylätty. Dianeen ensimmäinen aviomies Steven on harmitellut, että Diane ei saanut kuolemantuomiota. Hänen mielestä Dianen teko oli todella hirveä ja että hänen mielestä olisi ollut kaikkien kannalta parasta, jos Diane olisi vain hoidettu päiviltä. Mitä taas tulee Dianeen eloon jääneisiin lapsiin, niin oikeudenkäynnin jälkeen vuonna 1986 piirikunnan syyttäjän perhe adoptoivat Danin ja Kristiinen. Kristiin kärsii kuulemma edelleen puheviasta, mutta on muutoin voinut elää melko normaalia elämää. Hän on saanut jo omia lapsia, pojan ja tytön, ja hän kuulemma nimesi tyttärensä Sherylliksi kuolleen siskonsa muistoksi. No mitä tulee taas Dianen viimeisimpään lapseen, niin hän siis synnytti neljännen lapsensa kuukausi ennen oikeudenkäynnin alkua. Tyttö sai nimekseen Amy Elizabeth, mutta tyttö annettiin adoptoitavaksi ja hänen adoptiovanhemmat vaihtoivat hänelle nimeksi Rebecca. Aikuistuttuaan Rebecca oli ollut jonkin aikaa Dianen yhteydessä, mutta alkoi sitten katua yhteydenottoa ja on myöhemmin kertonut julkisuuteen, että hän pitää biologista äitiään hirviönä. Tajan oli alkuun vangittuna Oregonin naisten vankilassa Salemissa, mutta hän pakeni sieltä kertaalleen heinäkuun 11. päivän 1987. Hänet saatiin onneksi kiinni kymmenen päivän päästä, ja paon jälkeen hänet siirrettiin New Jerseyin naisten vankilaan, ja syy tälle oli se, että... Danin ja Kristiinin adoptiovanhemmat sanoivat, että Selmin vankila oli liian lähellä heidän asuntoa. Että jos Diane pääsisi pakenemaan uudestaan, niin silloin nämä lapset olisivat vaarassa. Eli tämmöinen tapaus tällä kertaa, ja ei mulla oikeastaan tähän loppuun ole muuta kuin, että kiitos kun kuuntelit tai katsoit tämän videon. Tykkää siitä, jos jaksat, ja me nähdään sitten ensi videolla. Moi!